Moikka vaan kaikille! Tänään jatkuu Nettisivustaa-sarja ja tänään on tämän sarjan 5. jakso. Ja tänään me sivustetaan Maalaistalo by Petrus. Ja Petrus-nimi saattaa kuulostaa tutulta, nimittäin Petrus on siis mun striimeistä tuttu, mun ystävä ja tälleen. Mä ajattelin, että kun on 5. jakso ja Petrakin oli osallistunut tähän, niin mä ajattelin, että mä voisin tässä jaksossa sisustaa Petran tekemän talon. Ja näitä taloja on siis ihan sikana täällä. Ja joku just kysyi sitä, että ajattelinko mä niinku sisustaa kaikki, niin noita taloja on niin paljon, niin musta tuntuu, että mä en ihan kaikki pysty sisustaa, mutta mä aina sattumanvaraisesti otan jonkun talon, eli jos sä haluut, että mä sisustan sun talon, niin painakaa ihmeessä tälle videolle peukut pystyyn, koska siis, jos te haluatte, että mä jatkan tätä sarjaa, tai niin kauan kunnes te haluatte, että mä jatkan tätä, niin kauan mä jatkan tätä sarjaa, ja teillä on mahdollisuus olla seuraavassa videossa, tai siis teidän talo, jos siis osallistutte tähän. Plus sit on myös tullut semmosia viestejä, että ne ei pysty laittaa galleriaan taloa, että kun ne pelaa pleikkarilla, niin se on ihan sairaan tyhmää, mutta jos sulla on pleikkari, niin sä et valitettavasti pysty käyttämään galleriaa, siellä on se kirjastojuttu, mutta sä et galleriaa pysty käyttämään, ja se on mun mielestä ihan sairaan tylsää, koska niin kun on kyllä aika paljon niin kun ihmisiä, jotka just pelaa myös pleikalla, niin se on vähän harmi, että te ette pysty osallistumaan tähän, mutta voitte katsoa kuitenkin näitä videoita, että onneksi ei ole mitään rajoituksia silleen, että jos sinulla on pleikkari, et voi katsoa YouTubea silleen, joo, onneksi ei oo. Mutta Petra oli rakentanut siis tällaisen punaisen maalaistalon. Täällä on vähän pihaakin laitettu, niin en hirveästi pihalle laittanut. Että ainoa mitä mä laitoin tänne on periaatteessa tämä, mikä tässä näkyy. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin aidata myös tämän pihan. Ja käytän tässä kans näitä kotikuuluista lisäristä tulleita kukkia. Ja laitan niitä tänne ikkunoiden alle vähän ympäriinsä. Täällä ei hirveästi oo ikkunoita tuolta. Takana oli pari ja sivuilla ei tainnut olla ollenkaan, tai siis oli itse asiassa tuossa ylhäällä. Mutta joo, nyt mä sit aitaan tämän koko piha-alueen. Ajattelin, että voisi tämän aidata, niin näyttää vähän niinku kivemmaltakin ja silleen. Tossa on itse asiassa tosi kivasti toi pyykkitelinen laitettu tolle, että siinä on tyyliin 3 pyykkitelinettä tolle kahden koivun välissä, joka on ihan sairaan kivan näköinen. Sitten tuolla on taaperojutusta, mikä taaperokamaa lisäristä pallovaloja, tai pallovaloja, ei ne varmaan ollut pallovaloja, mutta siis tommonen valojuttu kuitenkin oli siellä takana. Mut nyt tässä on meidän periaatteessa piha valmiina, että mä en niin kuin mitään muuta tähän tee, mä laitan tonne savupiipun, ja sit me siirrytään sisätiloihin, ja itse asiassa Petra sanoi mulle, että mä voin vaihtaa nämä valot, ja voin rakentaa täällä vähän ja tälleen, joten me vaihdettiin ainakin nämä valot nyt tässä alkuun, koska noi kuulemma oli vain, että Petra näki rakentaa täällä, niin mä vaihoin näitä valoja, koska nämä on nämä perus, että mä näen itekin parhaiten sisustaa, niin laitoin noita valoja tänne, ja tässä on siis ihan sairaan kiva toi eteinen tai toi, eli eteinen on periaatteessa alempana kuin muut noi niinku huoneet tai tolleen. Tossa itse asiassa pitää tehdä silleen, että kun tullaan sisälle, niin siinä on tollanen pieni niinku eteisalo, ja sit sä tuut niinku rappuset alas tohon eteiseen, kun sitä ei pysty kai niinku mitenkään muuten tekee, tai silleen, että kun Petra on yrittänyt tehdä tätä, ja sit mä vähän autoin, ja sitten mä katoin silleen, että miten tuon saa tehtyä, niin toi on kyllä tosi kivan näköinen. Ja tässä mä ajattelin vähän väriteemaa, että täällä on nyt ruset lattiat, sitten noi viininpunaiset, tai onks noi viininpunaiset, en tiedä, mutta tommoset seinät, ajattelin laittaa niitä, koska mä tiedän, että Petra tykkää ainakin viininpunaisesta, ja nää jotenkin sopi tosi hyvin tähän värisävyyn, joten nyt käytän näitä, ja sitten tähän tulee vanhemmuudesta noi tasot, ja sitten nää yläkaapistot, ja jääkaappi ja uunikin tais olla vanhemmuuslisäristä, ja tämän mä en nyt tiedä silleen, että kun siis mulla oli jotenkin tosi vaikea siis sisustaa tätä taloa, että mä oon käyttänyt tähän varmaan ainakin 2 tuntia, koska siis oikeesti tää talo on kiva, mutta sitten kun tiettekö nää taloratkaisut tai silleen, että mihin mä laitan huoneen, niin mun piti oikeesti miettiä, että nyt periaatteessa jälkikäteen mä ajattelin, että mä olisin voinut laittaa sen keittiön niinku yläkertaan, tai siis niinku yksi ylemmäs, koska siellä olisi ollut sopiva tila silleen, että olisi tää ja sitten ruokatila niinku samassa, mutta no tässä nyt näette, mä vähän tässä venkslaa laitan tähän vähän tapettia, ja kohta me tehdään tähän vähän seiniin, niin saadaan tästä periaatteessa semmonen ns. Niin kuin keittiönurkkaus tai semmonen, joka näyttää kivalta. Ja itse asiassa tää tapetti oli tosi kiva. Sopii jotenkin mun mielestä ehkä tohon niin kuin, muuhunkin seinän väriin ja tälleen, joten laitoin sitten tohon tolleen.
Ja sit itseasiassa nämä Petran laittamat lasikaiteet kohta lähtee, että niihin tulee tota puoliseinää tilalle, koska se näytti kivemmalta mun mielestä niinku verrattuna tähän sisustusjuttuun ja mitä kaikkea tässä suunnittelen. Ja tähän tulee aluksi tota kissat ja koirat lisäristä mun mielestä pöytä ja noin tuolit. Ja siis tääkin mä teen siis silleen, että jossain vaiheessa me aletaan sisustaa yläkertaa ja sitten me palataan niinku takas alakertaan, koska mulla meni hermo, kun mä en saanut mitään näyttää hyvältä, niin sit niinku mä tässä alussa niinku sisustan tätä, ja sit oikeesti siis tohon tulee esimerkiksi olkkari tohon pienen nurkkaan alussa, mut sitten mä aloin yläkertaan tekee jotain oleskelutilaa kautta olkkari, ja sit se näytti paremmalta, niin sit mä niinku tein tohon työtilaan, ja tää on nyt tämmöstä hashtag nettesäätää tyylistä sisustamista, koska niinku mä en osannut päättää mitä mä haluun, ja silleen, mutta joo, nyt palattiin takaisin keittiöön, ja tungetaan tänne just hanaa ja roskista ja niitä, mitä mä yleensä aina on ennen unohtanut. Ja sit totta kai kahvinkeitin, koska Petrakaan ei voi varmastikaan elää ilman kahvia, niin kahvinkeitin tänne. Itse asiassa tonne tulee jossain vaiheessa kultainen hedelmäkori, että mä vaihan Petralle kultaisen hedelmäkorin. Mä en ihan varma, kun Petra on sponsori, niin oliko siinä minkä värinen sun hedelmäkori oli siinä sponsorimerkissä? Että oliko se tyyli hopea vai onko se jo kultainen? Vai mä en siitä muista, miten ne sponsori värit meni, mutta joo, tuli vaan mieleen siitä, kun mä laitoin tonne kultaisen hedelmäkorin. Mut sit me vähän venytettiin seinää, ja mä ajattelin, että tohon voisi tulla pari jotain taulua, ja itse tässä on kans taas se, että mä laitan tähän pari taulua, sit mä vähän vaihtelen täällä näitä värejä, ja sitten esimerkiksi mä katoin tässä editointivaiheessa, että tää keitti ei näytä hyvältä, ja sitten lopussa mä vähän tulin vaan vaihtelemaan näitä värejä silleen, että nää niin kun näyttää pikkasen paremmalta, mutta joo, tätä mä tarkoitin, että nyt tossa on niin kun tommonen pieni keittiönurkkaus, että periaatteessa kun sä tuut eteisestä, niin sä tuut periaatteessa suoraan keittiöön, mutta en mä tiedä, onko se niin kun tyhmä. Mun mielestä on ihan kivan näköinen, koska tosta kuitenkin pääsee kävelemään tonne ja silleen, ja tähän tulee siis joku ihan perusmatto. Mun mielestä, joo, on nyt silleen, että mä laitan tähän niinku tämmöstä mattoa, mutta sit myöhemmin me vaihdetaan toi, että tähän nyt tulee vähän erilaisia mattoja, tulee näkymään tässä, kun mä vaan poistelen tavaroita ja katon, mikä sopisi tänne hyvin, ja vähän vaihtuu keittiöpöydänkin paikka, mutta mä itseasiassa editoin sen kokonaan pois, koska se mä laitoin sen siis noiden kahden ikkunan väliin alussa, ja silleen, ja nyt me tehdään tää meidän pieni olohuonetila tähän, että tää on aika ahdas tai tämmönen, joten tähän tulee nytten kaksi sohvaa, alussa mä laitoin siis kaksi sohvaa, mutta sitten mä ajattelin, että mieluummin niinku nojatuoli, koska tää on liian ahtaan näköinen. Ja sitten kohta me tehdään tohon semmonen pieni seinäjuttukin, että näyttää vähän paremmalta. Eli tohon tulee ihan perus telkkari, ja itse asiassa sitten, kun mä otan tämän kokonaan tämän olohuonetilan tästä pois ja korvaan sen sinne ylös, niin täällä talossa ei itse asiassa ole telkkaria. Periaatteessa mä olisin voinut lisää sen siihen, mutta jotenkin en laittanutkaan tänne telkkaria ollenkaan sitten ylhäälle, joten joo, tässä mä nyt venkslailen tämän talon kanssa. Mä itse asiassa ajattelen, että jos mä siirrän pikkasen näitä portaita, niin mä saan pikkusen lisää tilaa tohon olkkariin, ja mä voin rakentaa tohon semmosen niin kuin tästä tulee tällaista pientä puoliseinää, ja sit itse asiassa kun mä rakensin tän, niin mä katsoin silleen, että toi lasiaita näyttää tyhmältä, että mun pitää tehdä tolle jotain. Sit kun mä laitoin sen pelkästään tolleen, mä ajattelin, että toi näyttää vieläkin tyhmältä. Joten sit periaatteessa tää koko lasiaita juttu lähtee pois, kun mä laitan tohon seinään myös niinku tohon sivuun, koska no okei, ton olisi periaatteessa voinut jättää tolleen, mut sit se jotenkin ei näyttänytkään hyvältä, niin nyt siinä on sit tommonen seinäjuttu. Ja tohon tulee viidakosta tommonen kukka. Itse asiassa mä käytän tässä aika paljon viidakkolisäristä tavaroita, koska jotenkin ne jotenkin sopi tähän. No en mä tiedä talon tyyliin, koska periaatteessa jos tää oli maalaistalo, niin ehkä mä en välttämättä käyttänyt ihan silleen niin kuin maalais niin kuin sisustusta tässä. Että tässä nyt vähän on tämmöstä viidakkojuttuja. On pikkasen ehkä modernimpaakin ja tälleen, että jos sä Petra haluut, niin sä voit kyllä laittaa tänne itse enemmän jotain maalaisjuttuja. Että ei tää hirveen maalaistalo kuitenkaan oo. Mutta sit me siirryttiin tähän eteiseen. Ja tohon tuli siis pyyhkipäiväkamaasta se iso hylly, ja sitten tohon tulee naulakko, sitten on noin kenkejutut, ja sitten tähän tulee vaan ihan peruspeili. Ei mitään ihmeellistä, pikku eteinen vaan tähän, tohon olisi voinut ehkä jonkun lipaston tunkea, mutta laitoin siihen kaksi noit kenkätelineitä tolleen kivasti. Ja sitten tohon tulee pyyhkipäiväkamaasta mattokohta, ja tossa oli muuten ovimattona tommonen joku kissat ja koirat kissamatto. Täällä talossa ei itse asiassa tuu olemaan mitään lemmikkiä, tai siis mä en laittanut tänne lemmikki niinku tavaroit yhtään, mutta mä laitoin kuitenkin ovimaton, missä on kissa, koska tiedän, että
Petra tykkää kissoista, niin laitoin siihen kissa-ovimaton. Mut joo, sitten mä vähän venkslailen tässä ja tungen tänne vähän jotain koristeita ja kasveja, ja sitten liesi tuuletinkin unohtui tuolta, niin lisäsin sen tohon. Ja sitten aletaankohan me, joo, niin tässä itse asiassa näkyy, että mä alussa siirsin ton ruokapöydän tohon. Ja siis mä oikeesti aika paljon venkslasin tän kanssa, että sen takia mä siirsin sen tohon, koska tossa oli tosi paljon tyhjää tilaa. Ja sit myöhemmin mä, niinku, tai itse asiassa mä laitan tohon niinku nytten tietokoneen. Ja toi tietokonehan sit vaihtaa paikkaa tonne olohuoneeseen, mut kohta se menee tohon, niinku, missä toi ruokapöytä on. Ja tässä tosi paljon mietin silleen, että miten tää näyttäisi hyvältä. Mut tähän nyt tulee tämmönen ihan perus niinku tietokonepiste, ja sit siihen tulee yks toi kissat ja koirat lisäristä toi kohta, mikä valo tähän tulee. Joo, toi oli kivan näköinen tommonen kynttilävalo, niin siihen tulee tommonen. Ja sitten tossa oli itseasiassa parit tommoset taulutkin tällä hetkellä, mitä pikkasen näkyy. Ja nyt mä taas laitoin ton ruokapöydän tohon takaisin. Siinä on joku random mattokin tällä hetkellä, joka ei ehkä mun mielestä sovi siihen, mut sekin lähtee pois. Ja nyt toi työpöytä juttu tai toi on niinku tossa väliaikaisesti. Mut sit jotenkin kun tätä taloa kattoo, niin mun mielestä ei sovi tuohon yhtään, niin sit onneksi mä vaihoin kuitenkin noiden paikkoja, koska tässä kun mä kattelin tätä taloa, mä oon silleen, että tää näyttää hirveältä mun mielestä, ja sit mä olin vaan silleen ihan sama, että mä siirryn yläkertaan, että mä palaan tohon alakertaan myöhemmin, eli sitten ihan lopussa, mutta yläkertaan mä ajattelin laittaa alussa vähän vaaleampaa seinää, niin kun se on toi sama seinä, mikä tuolla alhaalla, mutta vähän vaaleampi, ja sitten tohon tulee pyykkipäiväkamasta ovet, koska ne oli kivan näköisiä, niin laitoin tonne tollaset ovet. Ja tässä on aika pieni tila tolle makuuhuoneelle, tai mä en ole ihan varma, että onko Petra tarkoittanut, että tuohon tulee makkari, joten koska Petra sanoi mulle, että mä voin itse tätä vähän rakentaa ja kaikkea tällaista, niin mä ajattelin, että mä vähän venytän yhden pykälän, niin siihen mahtuu sopivasti sänky. Alus laitoin kaksi, mutta sitten se jotenkin näytti tyhmältä, niin laitoin sitten tolleen yhden, ja käytetään vanhemmuusverhoja, koska ne on ihanat, ja itse asiassa tästä makuuhuoneesta tulee tämän talon lempijuttu. Vaikka tää on tosi pieni, niin tästä tulee ihan sairaan kivan näköinen. Näette kohta. Ja tohon tulee siis ihan perus niin kuin yöpöydät, sit tulee tommoset valaisimet ja sitten kaksi tommoset kasvia. Ja sitten nyt mä laitan tähän siis vähän tummempaa seinää, niin tää näyttää paljon niin kuin paremmalta. Jotenkin kun laittoi tähän tummaa seinää ja sit siinä on vaaleanpunasta tai niin näyttää ihan sikahyvältä. Ja siihen meidän makkari, siihen tulee vielä tommonen joku mattojuttu ja sitten tohon tulee peili. Ja sit mä laitan tohon taulun, mutta mä vielä mietän sen taulun pois. Mut sit me siirrytäänkin meidän kylpyhuoneeseen ja saunatilaan, tai no tohon tulee nyt vaan ihan kylpellä päivästä tommonen ovi, ja sitten itse asiassa mä laitan tähän nytte alkuun kylpylä päivästä seinää, mutta sitten myöhemmin toi seinä vaihtaa kuitenkin väriä, ja siitä tulee toi sama, mikä tossa saunassa on, niin se näyttää paljon kivemmalta, ja sopii yhteen ton saunan kanssa, ja tässä itse asiassa mä käytin pyykkipäiväkamaasta näitä juttuja, mä ajattelin, että mä voisin käyttää niitä, koska maalaistalo, ja kuitenkin, niin laitoin tänne tälleen, ja mä en ole ihan varma, missä vaiheessa mä ton seinän värin vaihan, mutta en ihan vielä, mutta joo, tohon tulee kaksi kynttilää. Mä en tiedä, miksi mä siirsin ton yhden kynttilän tonne toiselle puolelle, mutta mä laitan sen myöhemmin takas, kun mua itse häiritsi, kun se oli tolleen. Joo, nyt vaihtui seinän väli, näyttää heti paljon niinku paremmalta. Ja tässä mä ajattelin käyttää, että kissat ja koirat vessaa, ja sitten oliks toi pyykkipäiväkamaasta toi hano juttu, ja näyttää tosi kivalta, sitten tulee kissat ja koirat lisäristä tommonen peilikaappi juttu, ja sitten perus vessapaperirulla tulee tänne, ja ei hirveesti mitään ylimääräistä, ja pyykkikori itseasiassa tulee meidän makuuhuoneeseen, koska se ei hirveesti mahtunut tonne, niin laitan sitten tonne pyykkikorin, ja sitten tuohon tulee verhot, mä en ole varma, noin verhot vaan yhtäkkiä hävisi tosta, mä unohdin lisää ne sinne, mutta noin verhot jossain vaiheessa häipyy tosta, vaikka ne kyllä sopii tohon mun mielestä. Ja tonne tulee, mä en ole varma, otas mä ton pois. Mun mielestä mä otin ton pois siihen valmiiseen juttuun. En ole ihan sata varma, mutta mun mielestä se ei hirveästi sovi tonne vessaan. Mutta nyt tulee tää. Mä ajattelen, että kun tässä on tosi paljon tyhjää tilaa, että mitä mä tähän laittaisin, niin mä nyt laitoin ton takan tohon eteen, että siellä on ikkuna takana, mutta en halunnut sitä ikkunaa kuitenkaan ottaa pois. Ja käytän noita samoja sohvia, mitä alakerrassa oli. Vähän vaihtelen tästä väriä, ja sitten tähän tulee vanhemmuudesta työpöytä, sohvapöytä, tämmönen harmaa, ja sitten laitan noitakin vähän tummemmaksi. Ja nyt mä itse asiassa menin tänne alas, ja sitten mä mietin silleen, että miksi mulla on niinku täällä sit kaksi jotain tuommoista tilaa, että mä nyt purkaan tästä kokonaan tänne.
Itse asiassa tuli aika kivan näköinen. Mä otin vaan sohvat pois, siinä on toi taulu just sopivasti ja näyttää tosi kivaa. Tohon tulee vaan kirjahylly ja sit meillä on periaatteessa tämmönen työhuone tai tällainen tässä, tai työtila valmiina tässä, ja se näyttää mun mielestä kivalta. Ja nyt jatketaan taas täällä ylhäällä, ja itse asiassa tohonhan olisi voinut laittaa sen telkkarin, mutta mä en tiedä miksi mä en laittanut, joten tuohon tulee vaan tollanen taulu, ja sitten mitäköhän mä laitoin, siis joo, löysin kissat ja koirat lisäristä tämän jalkalampun, se sopii tänne, kun tiedätte sitten vähän maalaistaloa, niin pitää vähän vanha-aikaisia kuitenkin tavaroita käyttää, että no ei pidä, mutta laitoin kuitenkin, ja sit kans näitä viidakkokasveja, näistä mä tykkään sairaasti, niin laitoin näitäkin sitten tänne, ja yritän tässä nyt miettiä, että miten mä saan tänne laitettu jotenkin järkevästi nää, ja vanhemmuusverhot, ne jotenkin kruunaa tänne, ja tähän tulee ihan tämmönen joku lipastojuttu vaan, ja sit siihen päälle tulee viidakkolisäristä kasvi. Ja sitten me siirrytäänkin meidän tänne takapihalle. Täällä oli tää joku, mä en oo ihan varma mikä tän nimi on, mut laitoin tohon siis vaan kaksi penkkiä ja grillijutun. Ja sit tää jääkin ihan tämmöseksi, että mitään muuta mä en tohon keksinyt. Mutta nyt sielläkin on sitten sisustus, ettei sitä unohdettu. Ja nyt mä itse siirryin takaisin tänne alas ja mä käytän vanhemmuusmattoa. Ja vaihoin tuolta keittiöstäkin itse asiassa ton maton. Ja mun mielestä ehkä sopii tohon paremmin. Ja nytten tässä on tää tyhjä tila ja mä mietin, mitä ihmettä mä tohon teen, mutta tossa on nyt tää työtila, vähän vaihdetaan tästä, ja sit mä ajattelin, että tohon vois laittaa siis viidakkolisäristä oli tullut näitä kasveja, ja sitten tämmönen joku, mä en tiedä mikä toi on, mutta alussa mä testasin, että jos mä olisin laittanut ton tason päälle jotain kukkia, mutta sit mä ajattelin, että siinä, silloin kun viidakkolisäri tuli, niin siinähän oli tää kasvi, ja nämä asetelmat oli jotenkin tyyli tälleen, niin mä ajattelin, että mä voisin tohon laittaa tommosen asetelman, ja sitten mä löysin ton kultaisen hedelmäkorin, vaihoin sen tonne, ja sitten tässä mä vaan katon vähän niinku jotain siis tilpehööriä tänne, että mä vaan laitoin koristeesineet ja katoin mitä täältä löytyy, ja tossa oli joku tommonen, mä en tiedä mikä toi muropaketti juttu on, mutta mä tungin sen tonne hedelmäkorin viereen, ja sitten mä vaan yritän täältä katsoa, tossa joku tommonen säläboksi tai joku tollanen, ja sitten täällä oli tää kaukosäädinteline juttu, mut se sopi tonne hyvin, ja sitten on tulee joku tollanen naulakkojuttu, en tiedä, mut toi jotenkin näyttää kivalta, ja ehkä mä vaan tungen tänne paljon tavaraa, ja ulkoilmasta oli tullut noin ihanat sydämet, tommoset puiset, ja sit mä löysin jonkun tämmösen kattilajutun, mä en tiedä pystyykö sitä uunia käyttää, et onks noin niinku eessä tossa, mutta en oo ihan varma, ja nytten vaihdetaan sitten, toi oli kans viidakkolisäristä toi pöytä, niin tästä tää pöytä sopii paljon paremmin tänne, ja nyt niin kun mun ongelma on ratkaistu, kun mä mietin, että tää näyttää niin tyhmältä tää talo, niin nyt tää näyttää paljon paremmalta, ja tohon päälle sit mä etin viidakkolisäristä sen yhden kasvin, eli tämän, ja nostan sen tohon pöydän päälle, niin näyttää paljon kivemmalta, ja tänne mä en itse asiassa laittanut mitään tauluja, että tossa oli portaiden vieressä sopiva tila, mihin olisi voinut jotain laittaa, ja mietinkin aika kauan, että mitä siihen voisi laittaa, mutta en sitten löytänyt mitään, ja tohon tuli sit vaan tommonen pyykkipäivälisäristä toi juttu, mikä meillä oli kylppäriskin, ja sitten siihen tulee vaan joku tollanen sisustusjuttu. Ja nyt me vaihdetaankin sitten vähän tummemmaksi seinää, ja mun mielestä näyttää nytten vielä paljon paremmalta, kun laittaa pikkasen tummemmaksi seinää, sopii paljon paremmin tänne, ja tästä vähän melkein aika paljon itse asiassa vaihdetaan tätä väriä silleen, että täällä nyt on alakerrassa 3 eri tapettia, että tuossa keittiössä on oma, sitten täällä on musta ja ns. Viininpunasta. Ja sit me mennäänkin tänne ylös ihan vaan viimeistelemään tätä taloa, koska tää on nyt aika lailla valmis, mutta aika tyhjän näköinen vielä joistain kohti, niin laitan tänne vaan jotain kasveja. Ja ei tänne yläkertaan mun mielestä tuu mitään siis ihmeellistä, että tohon tulee vaan toi kasvi, ja sit sinne tulee peili tonne yhteen nurkkaan, kohta näette sen, eli tohon tulee peili, ja sitten tossa on toi kasvijuttu, ja ei mitenkään ihmeellinen, että mä en hirveästi tunkenut tänne ylimääräistä tavaraa enää, koska muuten taas oli ihan täynnä kaikkea. Tosta mä itse asiassa laitoin alussa ton maton, mut sit jotenkin se ei sopinut, niin vaihoin jonkun tommosen tumman maton. En nyt tiedä, että kuinka hyvin toi tohon sopii, mutta ihan kivan näköinen. Ja sitten tohon tulee ainoastaan 3 taulua vielä, tai alussa laitoin 4, mutta katoin vaan, että mikä näistä tauluista sopisi. Mä en tiedä, sopiiks noi taulut tähän, mut toisaalta toi viidakko kasvi siinä on tommosta oranssia ja tälleen, joten ehkä toi sopii. Mutta nyt meidän talo on valmis, mä en enää mitään muuta keksinyt tänne, että tossa on ehkä silleen vähän jotain tyhjiä tiloja, mihin voisi laittaa jotain, mutta muuten tää on mun mielestä ihan kivan näköinen. Ja täältä tää talo siis näyttää täältä ulkoa ja pihapiiristä ja sitten sisältä, kun mennään tästä meidän
eteiseen, niin avautuu siis tää eteinen, pitää mennä rappuset alas, täällä on tää pieni eteinen, tää on mun mielestä kivan näköinen, tää niinku tuo tähän taloon persoonallisuutta. Ja sit me kävellään ylös, niin avautuu meidän keittiötila, ja itse asiassa tästä tuli ihan kivan näköinen, mä vaihan siis ton uunin ja jääkaapin väri vähän tummemmaksi yhdessä vaiheessa, niin se näyttää ihan kivalta. Sitten tässä on tää joku, mä en tiedä mikä alue, tää on joku random, no periaatteessa ruokailutilan kaa, koska tossa on toi ruokapöytä, ja mä toivon, että ne simit pääsee edes johonkin noista penkeistä, koska toi porras juttu on vähän ehkä edessä, mut sit tossa oli joku tollanen juttu, ja sit kun käännetään ympäri, niin täällä oli tää työtila tai tällainen, tääkin näyttää mun mielestä ihan kivalta. Mä en tiedä, siis mä oon silleen, mä tykkään tästä talosta, tai siis mä tykkään tästä sisustustyylistä, mut ehkä jotenkin niinku ois voinut tunkea vielä enemmän, mut kun mä en oikeesti keksinyt mitään. Ja sit kun tullaan ylös, niin aukeaa tää. Esimerkiksi tähän tilaan olisi voinut jotain keksiä, mut jotenkin mä en vaan niinku saanut aikaiseksi mitään. Mä en niinku, siis mä oikeesti 2 tuntia rakensin tätä ja mietin, että mitä mä tänne laitan, mut mä en vaan keksinyt. Mutta en mä tiedä, kyllä tää näyttää sille ihan kivalta. Ja makkari on lemppari kyllä. Makkari on tällainen todella ihanan näköinen. Toi seinä jotenkin sopii tähän niin hyvin, kun tossa on 2 eri väriä ja noi kaikki sängyt ja kaikki sopii just hyvin mun mielestä tähän makkariin. Ja sitten täältä kun mennään, päästään meidän kylpyhuoneeseen, ei mitenkään ihmeellinen. Itseasiassa arvatkaa, mitä mä just tajusin, että näillä ei ole suihkuu. Mä nyt vasta tajusin, että näillä ei ole suihkuu. Joo. Itseasiassa mä teen yhden jutun. Mä lisään tänne suihkun ja palataan ihan kohta. Okei, eli nytten mä lisäsin tonne tommosen vesiputoussuihkun. Mä toivon, että tuohon suihkuun pääsee, mutta ehkä pitää siirtää vähän tavaroita. Mutta nyt siinä on tommonen ulkoilmasta tullut suihku. Mun mielestä sopii tuohon hyvin. Ja nyt meillä on meidän talossa kaikki tarpeellinen. Hei, mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Painakaa ihmeessä peukut ylös ja kattokaa hei deskistä Petran somet. Ja Petralla on myös oma kanava, joten jos haluatte, niin käykää kuulkaa tilaa Petran kanava. Siellä on kans videoita. Ja siellä on itse asiassa yksi My Daykin, missä Petra tulee yllättää mun kotia. Mä en tiedä yhtään mitään. Mutta jos te haluatte osallistua seuraavaan videoon tai seuraaviin videoihin, niin kattokaa kuvauksesta ohjeet ja mennään ensi videossa. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Moi moi!